see tuleb meelde, see tunne. See oli nagu hümn sellel ajal. 1000 korda, 1000 püsija, kõige kiuste elus hoia, pühatul. Eestlane vaid ja eestlaseks jääb, võib eestlaseks toodi. Eestlane olla uhke ja hää, vabal paari samamoodi. Ja istanda vabal paari samamoodi. Nende meiste meeste moodi. Se oli liikuttavaa. Liikuttavaa, ei ylevyyden tuntoisesti liikuttavaa, vaan ihan liikuttavaa. Mä olen alati öelnud seda, et kogu see 88 aasta see oli nagu on inimesel esimene armastus, mis läheb mööda võib-olla ja sagedasti läheb. Ja tuleb uus armastus ja uus, aga esimene ei kordu mitte kunagi, see on see võlu. Viron miehitys 1939-1941. Historiallista taustaa. Viro itsenäistyi, kun maapäivien asettama vanhintenneuvosto julisti Viron itsenäiseksi 24.2.1918. Väliaikaisen hallituksen johtoon asetettiin Konstantin Päts. Saksa miehitti kuitenkin pian Viron ja Brest-Litovskin rauhansopimuksessa Viro jäi Saksan haltuun. Saksalaisjoukot vetäytyivät Virosta marraskuussa 1918. Venäjä hyökkäsi Viroon 22. päivä marraskuuta 1918. Venäjä valloitti Narvan 28. päivä marraskuuta ja asetti seuraavana päivänä Viron nukkehallituksen, ihan samalla lailla kuin talvisodassa Terijoen hallituksen ja parhaillaankin Tsetseenian nukkehallitus. Ja tämä hallitus julisti Viron neuvostotasavallaksi. Konstantin Pätsin väliaikainen hallitus alkoi organisoimaan vastarintaa imperialistisen Venäjän hyökkäystä vastaan julistaen yleisen liikekannallepanon. Venäjän joukot valtasivat 8. päivä joulukuuta 1918 Vörun, 15. päivä joulukuuta Rakveren ja 21. päivä joulukuuta Tarton ja jouluaattona 24.12. Tapan. Viro sai apua suomalaisilta vapaaehtoisilta ja aseita Englannilta. Ensimmäiset suomalaiset vapaaehtoiset saapuivat Tallinnaan 30. päivä 12. 1918 Suurtöll jäänmurtajalla. Viron vastahyökkäys alkoi 7. päivä 1. 1919.
2 päivää myöhemmin, 9. päivä tammikuuta, virolaisjoukot vapaut 12. päivä tammikuuta Rakveren, 14. tammikuuta Tarton ja 18. päivä tammikuuta Narvan. Helmikuun 1. päivänä Valgan lähellä Latvian rajaa ja Vörun. Tässä Viron vapaussodassa Venäjän joukot työnnettiin Viron alueelta Viron ensimmäiseen itsenäisyyspäivään 24.2.1919 mennessä. Viro joutui vielä jatkamaan vapaussotansa saksalaisia vastaan, jotka hyökkäsivät Liettuasta Latvian halki kohti Viroa. Virolaiset taistelivat syvällä Latvian alueella kenraali Rüdiger von der Goltzin johtamia saksalaisjoukkoja vastaan voitollisesti. Saksalaiset joutuivat tappiolle ja joutuivat tekemään aselevon 3.7.1919. Valkoisen venäläisen kenraalin Nikolai Judenitsin joukot yrittivät hyökätä Inkerinmaalta Pietariin kaatamaan kommunistihallintoa. Ne joutuivat kuitenkin perääntymään Venäjän puna-armeijan vastahyökkäyksen tieltä Viron alueelle, jolloin Viron armeija joutui jälleen taistelemaan maahan tunkeutumista yrittävää puna-armeijaa vastaan. Kriittisten vaiheiden jälkeen Viron onnistui torjua Venäjän hyökkäys. Aselepo Viron ja Venäjän välillä solmittiin 31.12.1919. Välirauha astui voimaan 3. päivä tammikuuta 1920 ja rauhanneuvottelut alkoivat välittömästi. Helmikuun 2. päivänä 1920 allekirjoitettiin Venäjän ja Viron välinen rauhansopimus Tartossa. Tässä Tarton rauhassa Viro sai historiallisen alueensa lisäksi kaistalleen Narvajoen takaa sekä Setumaan. Venäjä yritti vielä lietsoa Virossa aseellisen vallankumousyrityksen 1.12.1924, mutta oli onneksi organisoinut yrityksen surkeaksi, joten siitä ei tullut suurempia vahinkoja kuin 20 kuolonuhria. Tässä Venäjä tietenkin rikkoi Tarton rauhansopimusta. Tukikohta sopimuksista. Viron ulkoministeri Karl Selter kutsuttiin Moskovaan allekirjoittamaan Venäjän ja Viron välinen kauppasopimus. Kuitenkin heti neuvottelujen aluksi Venäjän ulkoministeri Vjateslav Molotov esitti vaatimuksenomaisesti, että maiden välille solmittaisiin keskinäinen avunantosopimus, jonka nojalla Venäjällä olisi oikeus perustaa sotilastukikohtia Viron alueelle. Avunantosopimuksen vauhdittamiseksi Venäjän ilmavoimat ja sotalaivat tekivät törkeitä Viron alueen loukkauksia. Venäjä järjesti Virolle Mainilan laukaukset. Mainilan välikohtaus harjoiteltiin paikan päällä heinäkuussa ja Leningradin puoluejohtaja Andrei Tsardov toteutti sen 26.11.39. Virolaisille tehtävän provokaation toteutus muuttui sen sijaan jonkin verran siitä, mitä oli suunniteltu. Kalpuodagrund muuttui Narvanlahdeksi ja punainen troolari höyrylaiva metallistiksi. Punalippuinen Itämeren sotalaivasto upotti sen 27.9.1939 virolaisten rajavartioiden silmien alla. Lastitta ollut laiva oli myöhemmin helppo nostaa matalasta vedestä ja palauttaa muutaman kuukauden kuluttua takaisin linjaliikenteeseen. Kun Venäjä oli keskittänyt huomattavat joukot maiden välisille rajoille eikä apua ollut saatavissa ja Venäjä lupasi taata maiden suvereenisuuden, niin Baltian maat hyväksyivät pistooliohimolla tukikohtasopimukset. Karl Selter allekirjoitti sopimuksen 28.9.1939. Ensimmäiset puna-armeijan joukot marssivat Viroon 3 viikkoa myöhemmin. Baltian maita vastaan oli keskitetty yhteensä 437 000 miestä, jotta ne hyväksyisivät tukikohtasopimukset. Maanpuolustuskorkeakoulun sotahistorian professori Ohto Mannista lainaten. Molotov-Ribbentrop-paktia seuranneet neuvottelut Baltian maiden kanssa Molotov myöhemmin katsoi menestykseksi, Suomea lukuun ottamatta.
Molotov kertoi: otin kovan linjan. Sanon Latvian ulkoministerille: ette palaa enää kotiinne, jollette allekirjoita liittymistä takaisin meihin. Viron sotaministerille sanoin samoin. Näin äärimmäisiin keinoihin täytyi mennä. Mielestäni panimme tämän hyvin toimeen. Molotovin lausunto on hyvin paljastava. Hän toisin sanoen kertoi tukikohtan neuvottelujen jo alkujaankin tähdenneen näiden valtojen liittämiseen Neuvostoliittoon. Joukkojen sijoittuminen. Professori Manninen. Leningradin sotilaspiiri edellytti 28.9. antamassaan käskyssä, että Itämeren laivaston oli oltava taistelu valmiina aamulla 29.9. Tehtävänä oli estää Latvian ja Suomen laivastoja kaappaamasta haltuunsa Viron laivastoa ja estää sen siirtyminen Suomen ja Ruotsin puolueettomille vesille. Viron meritukikohtiin olisi suoritettava lamauttava isku, tuettava tykistöllä erityisen armeijakunnan hyökkäystä ja valmisteltava 4000 miehen maihinnousuosasto käytettäväksi. Jos Latvia asettuisi tukemaan Viroa, olisi Latvian laivasto vallattava ja estettävä sen siirtyminen puolueettomille vesille. Itämeren laivaston suunnitelma 27.9. ja käsky 29.9. edellyttivät, että Viron laivasto tuhotaan samanaikaisesti kuin Puna-armeija hyökkää Narvan linnoitusalueelle. Sukellusveneiden oli oltava merellä suunnitelluissa asemissa 29.9. kello 3.20 mennessä. Tuolloin Viron rajalle ja reserviksi ryhmitettyihin joukkoihin kuului 11 divisioonaa, 5 erillistä panssariprikaatia ja 1 panssariarmeijakunta sekä puolisen tusinaa ylijohdon tykistörykmenttiä tai patteristoa. Eversti Erkki Nordbergia lainaten. Luoteisen strategian suunnan 4. operaatioalue aktivoitiin ensimmäiseksi. Kun Viro lähetti ulkoministerinsä neuvottelemaan Moskovaan, Baltian maiden itärajoille alettiin 24.9.1939 keskittää Puna-armeijan joukkoja. Niille annettiin hyökkäysohje muutamaa päivää myöhemmin. Rajalle ryhmitetty erityinen armeijakunta etenisi pohjoisessa Narvan ja Rakverin kautta Tallinnaan. Novgoronin ryhmästä muodostettu 8. armeija etenisi etelästä Tarttoon ja sieltä edelleen Tallinnan Pärnun seuduille. Rajalle ryhmitettiin tässä suunnassa ensimmäinen armeijakunta. Sen Pihkovasta lähtenyt 56. divisioona sai 28.9. käskyn marssia rajalle ja ennakkotiedon, että raja ylitettäisiin 39. Kalinin piirissä perustettu 7. armeija, jonka esikunta sijaitsi Itritsassa lähellä Valko-Venäjän rajaa, valmistautui taisteluun Latvian rajalla. Itämeren laivaston oli oltava valmiina 29.9. Sen tehtävänä oli estää Latvian ja Suomen merivoimia kaappaamasta haltuunsa Viron laivastoa sekä estää sen siirtyminen Suomen ja Ruotsin puolueettomille vesille. Viron meritukikohtiin tehtäisiin lamauttava isku ja Narvan suunnalle rajalle ryhmitetyn erityisen armeijakunnan hyökkäystä tuettaisiin laivatykistöllä. Sen lisäksi valmisteltaisiin 4000 miehen maihinnousuosasto käytettäväksi eri käskyllä. Itämeren laivaston 29.9. päivättökäsky edellytti, että Viron laivasto tuhottaisiin samanaikaisesti, kun Puna-armeija hyökkäsi Narvan linnoitusalueelle. Viroon tuli 25 000 venäläistä sotilasta tukikohtasopimuksen perusteella. Ja lainaus. Viroon saapui 18.10.39 kaikkiaan 25 000 Puna-armeijan sotilasta, 350 panssarivaunua ja 240 taistelukonetta. Haapsalun asettui 1600 sotilasta, Paldinskiin 4000, Saarenmaalle ja Hiidenmaalle 1000 sotilasta. Nämä joukot muodostivat 65. armeijakunnan, johon kuului 16 divisioona, 18 hyökkäysvaunuprikaati ja 5. erillinen moottorointiosasto.
Luonnollisesti Venäjä ei pitänyt tätäkään sopimustaan, vaan puuttui törkeästi Viron sisäisiin asioihin ja myöhemmin miehitti Viron, Latvian ja Liettuan. Nythän vastarinta oli vieläkin mahdottomampaa, kun Puna-armeija oli jo kyseisissä maissa olevissa tukikohdissa. Miehitys. Leningradin sotilaspiirin päällikkö, armeijan komentaja K. Merenskov, tiedotti Viron puolustusvoimien ylipäällikölle, kenraali J. Laidonerille, että hän on saanut käskyn miehittää Viro ja vaati Laidoneria tulemaan Narvaan häntä tapaamaan. Laidoner keräsi delegaation lähti Narvan suuntaan, mutta Venäjän puna-armeijan joukot tulivat heitä vastaan jo ennen kuin Laidoner ehti Narvaan. Delegaation erikoisjuna ennätti yöllä Johviin, jossa he näkivät jo puna-armeijan panssareiden tulevan. Merenskov oli määrä tavata Narvassa 17.6.1940 kello 8 aamulla, mutta puna-armeijan joukot ylittivät rajan jo kello 5. Puna-armeija valtasi Suurupin patterin kello 6, suoritti maihinnousun Aegnan saarelle kello 6.30 ja valloitti Naissaaren kello 7. Laidoner allekirjoitti pakotettuna luvan Venäjän joukkojen marssiin Viroon vasta 17.6. kello 15, eli 10 tuntia sen jälkeen, kun puna-armeija oli jo aloittanut Viron miehityksen. Venäjän puolustusministeri Timotsenko käsitteli Baltian maita nimenomaan miehitettyinä maina 17.6.1940 dokumentissaan numero 390, vaikka miehitysjoukot silloin vasta marssivat sisälle. Tosin tukikohdissa oli jo ennestään venäläisjoukot. Pidän tarpeellisena aloittaa miehitetyillä alueilla seuraavat toimenpiteet Baltian sotatantereen ja kaikkein nopeimman valmistelun takaamiseksi. Ensimmäinen kohta. Raja Itä-Preussi ja Itämeren rannikko täytyy viipymättä valloittaa meidän rajajoukkojemme toimesta, että voidaan välttyä länsinaapurin vakoilulta ja tuhoteilta. Toinen kohta. Jokaisen miehitettyyn tasavaltaan vietävä yksi NKVD:n joukkojen rykmentti sisäisen järjestyksen ylläpitämiseksi. Kolmas kohta. Mahdollisimman nopeasti ratkaistava miehitettyjen tasavaltojen hallitusten ongelma. 4. Aloitettava miehitettyjen tasavaltojen sotaväkien aseistariisanta ja niiden uudelleenjärjestely. Otettava aseet väestöltä, poliisilta ja olemassa olevilta sotilaallisilta organisaatioilta. 5. kohta. Kohteiden vartiointi varuskuntapalvelus pantava meidän joukkojemme tehtäväksi. 6. kohta. Päättäväisesti alettava sovietisoimaan miehitettyjä tasavaltoja. 7. kohta. Muodostettava miehitettyjen tasavaltojen alueella Baltian maanpuolustusalue, eli sotilaspiiri esikunta Riikaan. Maanpuolustusalueen komentajaksi määrättävä Keski-Aasian puolustusalueen komentaja kenraali Eversti Apanassenko. Maanpuolustusalueen esikunta muodostetaan 8. armeijan esikunnasta. 8. kohta. Maanpuolustusalueen aloitettava sen sotatantereeksi valmistelu. Varustusten rakentaminen, rautateiden raidevälin muutos, teiden rakentaminen, varastojen luominen ja niin edelleen. Lainaus. Baltian miehittäminen edellytti Saksan sitoutumista Ranskan sotaretkeen 10.5.–25.6.1940. Miehitysjoukkoja voitiin siksi keskittää touko-kesäkuussa Baltian läheisyyteen myös kauempaa. Moskovasta oli esimerkiksi saapunut ensimmäinen proletaarinen moottoroitu divisioona ja Harkovista 23. divisioona. Miehitysjoukkoihin kuului kaikkiaan 8 armeijakuntaa ja yhteensä 20-24 divisioonaa. Joukkoja oli siten enemmän kuin mitä Suomen kukistamiseen oli varattu marraskuussa 1939. Koska jokaisessa Baltian tasavallassa jo oli neuvostojoukkoja, miehitysmarssit tapahtuivat nopeasti ja ilman vastarintaa. Vastarinnan puute johtui Virossa osittain siitä, että ylipäällikkö kenraali Laidoner pakotettiin Narvassa allekirjoittamaan sopimus. Todellisuudessa joukot marssivat maahan jo ennen kuin Laidoner allekirjoitti sopimuksen. Ja tämä sopimus päästi neuvostojoukot maahan.
Venäjän arkistoista on selvinnyt, että samanlaista menettelyä sovellettiin 14.6.1940 Liettuan ulkoministeriin ja Moskovan lähettilääseen. Liettualaiset tiedustelivat, tultaisiinko heidän hallituksensa kanssa sopimaan neuvostojoukkojen maahantulon ajankohdista ja sijoituspaikoista siinä tapauksessa, että Neuvostoliiton vaatimukset hyväksyttäisiin. Ulkoministeri Molotov oli tällöin vain tylysti tokaissut. Kyllä, sillä ehdolla, että kaikki vaatimukset hyväksytään ja määräaikana. Baltian miehitysoperaatio alkoi Liettuossa 15.6. kello 15. Silloin kuljetettiin 214. maahanlaskuprikaati ilmateitse Valko-Venäjän Sintseistä Pohjois-Liettuan Šiauliin, josta se ajoi panssarivaunujen kansilla Latvian Liepajaan ja Ventspilsiin sekä Riian keskustaan. Miehitysmarssi Latviaan ja Viroon alkoi 17.6. aamulla. Rajan ylittivät 1., 19. ja 28. armeijakunta, jotka olivat Pihkovaan sijoitetun 8. armeijan johdossa. Polotskissa olleen 3. armeijan alaiset joukot, muun muassa 24. armeijakunta, etenivät Valko-Venäjältä Latvian eteläosiin ja Liettuan itäosiin Väinänlinnan Riian suunnasta. Liettuan keski- ja länsiosiin etenivät 11. armeijan joukot entiseltä Puolan alueelta. Baltian miehitys sai heti kokonaisvaltaisen luonteen. Aluksi pidätettiin tasavaltojen sivistyneistö. Siihen kuuluivat Virossa taloudellisten ja sivistysjärjestöjen jäsenet, hallinnon virkamiehet, maanviljelijät, tuomarit, upseerit, poliisiviranomaiset, näiden vaimot ja lapset sekä sosiaalidemokraatit ja opettajat. Yksityisautot ja radiot takavarikoitiin, eikä kaduilla ja teillä liikkunut öiseen aikaan juuri muita kuin poliisiautoja. Kaikki puhelimet alistettiin salaisen poliisin valvontaan. NKVD alkoi myös luoda heti salaista asiamiesverkostoa virolaisten keskuuteen. Toimintaa tehostettiin henkisellä ja fyysisellä kiduttamisella. Värvättäville näytettiin valmiiksi kidutettuja vankeja ja heidät sekä heidän perheensä uhattiin tuhota. Puna-armeija perusti 11.7.1940 miehitysalueelle aluksi Baltian sotilaspiirin, johon liitettiin lakkautetun Kalinin sotilaspiirin länsiosat sekä Latviassa ja Liettuassa olleet neuvostojoukot. Virossa olleet puna-armeijan yksiköt kuuluivat sen sijaan elokuuhun asti Leningradin sotilaspiirin alaisuuteen. Virossa tehtiin 6.8.1940 Viron sosialistinen neuvostotasavalta ja Neuvostoliiton osa. Virosta, Latviasta ja Liettuasta muodostettiin samana päivänä Baltian erillinen sotilaspiiri salaisella määräyksellä, jonka antoi Neuvostoliiton kansankomissaarien neuvosto. Sotilaspiirin esikunta sijoitettiin nopeasti Riikaan ja Baltian maiden omat asevoimat alistettiin sen päällikölle. Samalla lakkautettiin Baltian maiden puolustusministeriöt ja pääesikunnat. Joukko-osastoista muodostettiin puna-armeijaan aluksi 6 jalkaväkidivisioonaa. Kommodori Kalervo Kiasta lainaten koskien Viron miehitystä. Neuvostoliiton miehittäessä Viron ja Baltian maat kesällä 1940 näyttelivät linjalaivat huomattavaa osaa, tosin taustalla pysytellen. Itämeren laivaston saartaessa Baltian rannikon. Viroon lähetettiin kesä-heinäkuussa noin 300 puna-armeijan komissaaria ja yhtä monta upseeria, jotka ottivat valvontaansa Viron puolustusvoimat ja joukko-osastot. Armeija muutettiin syksyllä puna-armeijan 22. tarkkaampuja-armeijakunnaksi, johon kuuluvat 180. ja 182. tarkkaampujadivisioona. Samalla lakkautettiin Viron laivasto sekä ilmavoimat ja virolaiset sotilaat pakotettiin vannomaan uskollisuuden vala Neuvostoliitolle. Sen jälkeen tapettiin virolaiset upseerit. Virolaiset komentajat ja korkeimmat upseerit lähetettiin toukokuun lopulla 1941 Moskovaan kursseille.
Heidät kuljetettiin sieltä Siperiaan ja tapettiin vankileireissä tai näännytettiin työleireillä muun muassa Noriskessa. Värskaan Manoverin komennetut 250 virolaista nuorempaa upseeria tapettiin joko paikalle pystytetyssä keskitysleirissä tai kuljetettiin muualle Neuvostoliittoon.